tullut syksy, kun on pimeää. Oh. Kato, Ristus onnistuu. Tuliko suorituspaineita? Tuli. Kyllä me susta tehdään vielä hyvä tosi TV-tähti. Joo, ja hyvä sähkömies. No ennen kaikkea. Kato. Voi ei. Se oli jo lyhyt. Siis Albatros, yeah. Nyt se, oi kyrpä, tuossa. Mitä sä nyt teet? Häh? Mitä sä nyt teet? Mä vedän piuhaa. Miksi? Mä oon johtotehtävissä. Se on hyvä minultakin kysellä kaikkia typerää, kun mulla on ääni mennyt. Vähän tarkentaa nyt väärään paikkaan tämä, mutta Hyvä. sä oot nyt semmonen sumea ukkeli siellä. Tää vaikuttaa kyllä tosi tärkeältä hommalta. Kyllä. Ei meillä ole parempaakaan tekemistä. Niin auto taitaa kerrankin toimia. Joo. Joo, menisikö paljon ajella viikonloppuna? Minä en aja muuta kuin aikuisten limsaa keuhkoa. Vai keuhkoa? Joo. Varo, että tukeehu. Joo. Ja käy. Ei muuta kuin Ontere on. Saanko näyttää perään? Missä ollaan? Mitä tapahtuu? Lapu alla. Tuonne kun kuvaat vähän mäkeen, niin tuolta näkyy vähän valoja ja sammuu. Drift Madnessin Final Beatdowni Lapua lokakuun ensimmäistä päivää elellään ja tultiin tänne vähän ajelemaan höntsää. Ajatuksena oli vähän yhteistyökumppaneita kyyditellä ja kiitellä kauasta ja se me ollaan tehtykin tänään.
viimeinen sponsorikyyvitys ja loppu leikit siihen. Ei ole vielä varmaan mitään meni rikki, todennäköisesti mäntäreikä tai laakerit kaikki kerralla rikki, ei tiedä vielä. Voi olla, että vähän tutkitaan vielä tänään. Enää ei ajeta, että kausi lyötiin nyt pakettiin. No niin, täällä on yksi kyyditettävä. Kyllä. Niin kauan oli lystiä, kun auto hajosi, mutta Valitettavasti sinun kohdalla justiin levisi. Joo, ei kyllä, mutta kyllä siinä monta kierrosta kerittiin vetämään jo, että loppumetreillä onneksi. Miltä se tuntuu? Kyllähän tuo, ainahan se on mukava olla tuommoiseen kunnon kuskin kyyvissä, ettei tarvii pelätä. Ei tuo, Riku on kova ajamaan. Kyllä sen kyytiin uskaltaa mennä. Alkoiko heti polte itelle, että radalle? Kyllähän tuossa rupesi, että oma autoonkin tarvitsisi kovasti lisää voimaa, että jaksaisi oikein radallakin hyvin. Näille Mäkniselle onneksi pääsee ihan käytännössä katuautollakin. Kyllä, pitää ehdottomasti lähteä koittamaan. Ensi kesänä jatketaan kilpailuja. Todennäköisesti. Katsotaan mitä meidän yhteistyökumppanit asiasta mieltä. Onko meillä semmosia ensi kesänä? Ei, hyvä päivä ollut. Auto on toiminut. Se mitä se on mahdollista toimia nyt tällä hetkellä. Siinä on täysin vakio sylinterikansi ja 1000 kierrosta on poltettu rajoitinta. Enää se nyt ei ole ihan samaa mitä on ollut koko kesän. Tänne on riittänyt hyvin. Joo, pikkusen ajotyyliä joutui muuttamaan, sillä ei enää ihan samanlainen pääse ajamaan mitä aikaisemmin. Hyvin pienen muutoksen teki ajamiseen, niin ihan pysty ajamaan ja aika pitkästi on tänään menty kyllä rajoitinta vasten ja ajoaikaa semmonen, jos 8 tuntia on ollut meillä ajoaikaa, niin on ajettu se 6 tuntia. Että nyt me jatketaan sitten, meillä on teltta tuossa ja paistellaan pyttipannua ja meillä on siellä televisio ja katsellaan vähän live-lähetystä Puolasta, kun siellä ajelee suomalaiset demekkiä. Kyllä meillä tässä varmaan ilta menee ihan mukavasti. Eikä sinällään, vaikka moottori on rikki, niin ei jäänyt harmittamaan, että me saatiin kyllä niinku se ajettua mitä tarvittiin. Tähän on hyvä kausi päättää. Kiitos kaikille.